ja 51 vastaukset tarkastuslautakunnan arvioitu kertomukseen vuodelta 2015. Keskustelua lautakunnan puheenjohtaja valtuutettu Aro. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut. Seuraavassa tarkastuslautakunnan kokouksessa tulemme käymään tämän yhdessä läpi tämän arviointikertomuksen havainnon vuodelta 2015. Ja täällä on paljon semmoisia lupauksia ja tilastojen tekemisiä, mitä tähän on niin kuin luvattu. Niin tämä on niin kuin sitä tarkastuslautakunnan tehtävää jälkiseurantaa. Että tulemme käymään tämän läpi ja palaamaan näihin asioihin, jos on aihe. Ei muuta. Keskustelu päättynyt. Kiitoksia. Valtuutettu siis merkitsee toimialojen vastineiden toimenpiteet tiedoksi. Ja muita asioita ei ole jätty työjärjestyksen mukaisia puheenvuoroja, ei ole pyydetty. Ilmoitetaan, että tämän kokouksen toimenpiteet tarkistetaan 5. päivänä syyskuuta. Tänä vuonna pidetään nähtävänä kaupungin kirjaus- ja seurannan päivänä kello 9.30-11.30. Valtuuston kokous yhdessä tämä päättyneeksi toimenkirjaa merkitään, mutta lain mukaisesti valitusosuus.